Tervetuloa kaikki kuuntelemaan tätä web-esitystäni koskien turvapaikanhakijoita vastaanottavien, heitä majoittavien ja heidän kanssaan työskentelevien rokotuksista. Nimeni on Paula Tiittala ja toimin asiantuntijalääkärinä täällä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella. Voitte esittää kysymyksiä sähköpostitse ja tekstiviestillä koko tämän esityksen ajan. Ja sitten esityksen lopussa niin palataan niihin kysymyksiin ja pyrin vastaamaan niihin. Tämä esitys on oikeastaan syntynyt tarpeesta vastata näihin kysymyksiin turvapaikanhakijoiden parissa työskenteleviltä. Niitä on tullut meidän THL:lle melko paljon ja sen vuoksi meidän nettisivuille me ollaankin koottu paljon tietoa tästä asiasta. Tämän esityksen ensisijaisena kohderyhmänä ovat turvapaikanhakijoiden parissa työskentelevät, erityisesti vastaanottokeskuksissa, mutta sivutaan myös muita henkilöstöryhmiä. Esityksen sisältö. Puhun ensin ihan yleistä rokotteista, rokotteiden menestystarinasta ja niiden toiminnasta. Sivuan sitten Suomen kansallista rokotusohjelmaa. Puhutaan turvapaikanhakijoiden lisääntyneestä tartuntariskistä ja sitten ihan konkreettisesti niistä rokotteista, joita teidän työntekijöiden tulisi ottaa. Oikeastaan tämän esityksen kaikki tiedot perustuvat hyvin pitkälti näihin THL:n verkkosivuihin, sivujen sisältöön. Ja jos haluatte jo esityksen aikana, voitte toki käydä sieltä tutustumassa lisää näihin aihealueisiin. Rokotteet ovat todellinen terveydenhuollon menestystarina sekä meillä Suomessa että maailmalla. Rokotteet ovat puhtaan veden ja ravinnon lisäksi tärkein terveyteen vaikuttava tekijä globaalisti. Tässä diassa vasemmalla näkyy tuhkarokkorokotteen kattavuus ja toisaalta tuhkarokkotapausten määrä vuodesta 1980. Rokotus on aloitettu jo 60-luvulla maailmalla. Ja kuten näkyy, vaikka tauti ei ole kokonaan hävinnyt, on sen määrä merkittävästi laskenut. Ja oikealla puolella diassa näkyy taas poliorokotukset meillä Suomessa. Eli kun rokotukset aloitettiin, niin tautitapausten määrä on huomattavasti vähentynyt. Kuitenkin isorokko on ainoa maailman rokkotaudeista, joka on onnistuttu täysin hävittämään. Ja se syy, miksi näitä rokotteen ehkäistäviä tauteja esiintyy meillä Suomessa muun muassa niin vähän, johtuu siitä, että meillä on hyvä rokotuskattavuus. Eli ihmiset ottavat rokotteet. Miten rokotteet sitten toimivat? Tässä on nyt olipa kerran elämää kuvin demonstroitu tätä rokotteiden toimintaa. Eli rokote sisältää jotain taudinaiheuttajaa tai sen osasta, joka ei kykene itse aiheuttamaan tautia. Mutta rokotuksen myötä meidän elimistö muodostaa vasta-aineita tätä taudinaiheuttajaa vastaan. Ja tapahtuu niin sanottu immunisaatio. Kun sitten myöhemmin henkilö infektoituu tällä taudinaiheuttajalla uudestaan, niin immuunijärjestelmä aktivoituu. Sieltä muistista haetaan nämä puolustusmekanismit ja taudinaiheuttaja sitten eliminoidaan ja henkilö ei sairastu. Tämä on hyvin yksinkertaistetusti rokotteiden toimintaperiaate.
Ja tosiaan niin kuin jo äskenkin mainitsin, rokottaminen suojaa yksilöä, joka sen rokotteen on ottanut, mutta myös väestötasolla, kun moni väestöstä on ottanut rokotteen, taudit eivät pääse leviämään väestössä ja tulee tämmöinen väestöimmuniteetti. Suomen kansallinen rokotusohjelma. Sen tavoitteena on suojata suomalaiset mahdollisimman hyvin rokotuksin estettäviä tauteja vastaan. Mennään niihin kohta tarkemmin. Kansallisen rokotusohjelman periaatteita on se, että ne rokotteet ovat vapaaehtoisia ja maksuttomia. Rokotusohjelmasta päättää sosiaali- ja terveysministeriö. Ja rokotteet rahoitetaan valtion budjetista. Kuitenkin kunnat huolehtivat niistä rokotusten käytännön järjestelyistä. Me THL:ssä puolestaan sitten seurataan tätä rokotusohjelman toteutumista muun muassa tuon äskenkin esitellyn rokotusrekisterin avulla. Ja haluan jo tässä vaiheessa sanoa, että myös muissa maissa on vastaavia rokotusohjelmia ja tämän esityksen Dian linkin kautta pääsette niitä näkemään, löytyvät myös meidän THL:n nettisivuilta. Ja tämä on tärkeä asia silloin, kun arvioidaan turvapaikanhakijoiden mahdollisesti saamia rokotuksia. Suomen kansallisen rokotusohjelman rokotteet. Käydään ensin läpi tuolta vasemmasta sarakkeesta lasten ja nuorten rokotteita. Lapset ja nuoret rokotetaan Suomessa siis rotavirusta, pneumokokkia, kurkkumätää, jäykkäkouristusta, inkuyskää, poliota, tuhkarokkoa, sikotautia, vihurirokkoa, hemofilusinfluenssa B-tauteja, influenssaa sekä papillomavirusinfektioita vastaan. Aikamoinen lista sairauksia. Ja rokotteitakin toki tulee useita, mutta useat näistä rokotteista ovat niin sanottuja yhdistelmärokotteita, joissa taudin aiheuttajia on useita samassa rokotteessa. Aikuisten rokotteet tuossa oikeassa sarakkeessa sitten ovat tämmöisiä täydennys- tai boosterirokotteita, joissa pyritään aktivoimaan sitä immuunivastetta. Aikuisten on siis syytä huolehtia, että heillä on kurkkumätä- ja jäykkäkouristusrokote, poliorokote ja rokote tuhkarokkoa, sikotautia ja vihurirokkoa vastaan. Lisäksi Suomessa kansallisen rokotusohjelman kautta voidaan rokottaa riskiryhmiä tietyillä rokotteilla. Ja näitä riskiryhmien rokotteita ovat tuberkuloosirokote, samainen pneumokokkirokote, puutiasaivakuumerokote, influenssa ja hepatiitit A ja B. Ja minkä takia sitten turvapaikanhakijoiden parissa työskentelevät ovat huolestuneet omasta rokotesuojastaan? Vastaus piilee siinä, että turvapaikanhakijoilla voi olla lisääntynyt tartuntatautien riski. Ja nimenomaan sellaisia tartuntatautien suhteen, joiden esiintyminen on Suomessa jo käynyt harvinaiseksi. Ja tähän asiaan voivat sitten vaikuttaa lähtömaiden huonot hygienia- ja sanitaatiomahdollisuudet sekä puutteellisesti toimiva terveydenhuoltojärjestelmä ja toteutuneet rokotusohjelmat. Lisäksi lähtömaan olosuhteet sekä olosuhteet matkan aikana sekä sitten lopullisessa turvapaikassa, usein siellä vastaanottokeskuksessa, voivat olla otollisia tartuntatautien leviämiselle. Ja juuri tämän suurentuneen riskin vuoksi turvapaikanhakijoille tehdään terveystarkastukset maahan saapuessa, jossa pyritään löytämään näitä tartuntatauteja sekä sen yhteydessä myös tarkistetaan aiemmin saadut rokotukset ja ne täydennetään tarpeen mukaan.
Ja korostan tässä yhteydessä sitä, että ennen kaikkea tämä turvapaikanhakijoiden tartuntatautien levittämisen riski kohdistuu muihin vastaanottokeskuksissa asuviin ja erityisesti muihin turvapaikanhakijoihin. Ja riski tartuntatautien leviämisestä muuhun väestöön on hyvin pieni. Mennään sitten ihan käytännössä näiden turvapaikanhakijoiden parissa työskentelevien rokotteisiin. Eli periaatteena se, että työntekijän olisi tullut saada kansallisen rokotusohjelman mukaiset rokotteet, ne mitä tuossa äsken mainitsin. Tämä kurkkumä- tai jäkkäkoristusrokote tulisi olla otettu vähintään 10 vuoden välein. Mennään tähän kohta vielä vähän tarkemmin. Ja tuhkarokko, hinkuyskä, vihurirokon suhteen tulisi olla tiedossa sairastetut taudit tai vähintään 2 annosta rokotetta. Mutta työntekijä voi tarvita joitain lisärokotteita työnkuvan mukaan tai jos kuuluu johonkin riskiryhmään. Tärkeää on tietää, että työntekijöiden rokottamisesta huolehtii ensisijaisesti työterveyshuolto. Näitä kansallisen rokotusohjelman rokotteita on mahdollista saada ilmaiseksi omalta terveysasemalta, mutta usein työterveyshuolto on kiinnostunut työntekijöidensä rokottamisesta näiden kansallisen rokotusohjelman rokotteiden osalta ja lisärokotteiden osalta. Paljon on tullut kysymyksiä vapaaehtoisten työntekijöiden suhteen, miten toimitaan. Ja pääasiassa vapaaehtoisten työntekijöiden tulisi huolehtia itse näistä rokotuksistaan. Vastaanottokeskuksissa työskentelevät voivat tarvita joitain lisärokotteita näiden kansallisen rokotusohjelman rokotteiden lisäksi. Ja mennään tästä nyt ihan ammattiryhmittäin. Eli ensimmäisenä vastaanottokeskuksen terveydenhoitajat, sairaanhoitajat, jotka ovat tekemisissä viiltävän jätteen kanssa. Eli käytännössä ottavat verinäytteitä mahdollisesti ja rokottavat. Ja näillä henkilöillä tulisi olla hepatiitti A- ja B-rokotukset sekä influenssarokotus näiden kansallisen rokotusohjelman rokotteiden lisäksi. Sitten ohjaajat ja siivoajat, jotka ovat paljon tekemisissä turvapaikanhakijoiden kanssa, mahdollisesti osallistuvat huoneiden ja yleisten tilojen siivoamiseen ja ovat mahdollisesti tekemisissä jätteiden tai eritteiden kanssa. Heillä on suositus, että annetaan hepatiitti A-rokote sekä influenssarokote ja polio. Tehoste tulisi olla otettu 5 vuoden sisällä. Sitten muut vastaanottokeskusten työntekijäryhmät, joita voivat olla esimerkiksi vartijat, keittiötyöntekijät, huoltotyöntekijät ja niin edelleen, niin heillä tulisi olla hepatiitti A- ja influenssarokotteet näiden kansallisen rokotusohjelman rokotteiden lisäksi. Sitten ammattiryhmät, jotka kohtavat turvapaikanhakijoita satunnaisesti, eli eivät työskentele siellä vastaanottokeskuksissa, vaan pikemminkin terveysasemalla tai tulevat satunnaisesti tapaamaan turvapaikanhakijoita. Näitä voivat esimerkiksi olla tulkit, poliisit tai rajavartijat, joille suositellaan ainoastaan näitä kansallisen rokotusohjelman rokotteita. Poliisit, jotka tekevät palautuksia henkilöille, joille turvapaikkaa ei ole myönnetty, voivat tarvita muutamia lisärokotteita lähinnä siitä palautusmaasta riippuen. Heille suositellaan hepatiitti A-rokotetta ja poliota 5 vuoden sisällä ja tarvittaessa matkaa varten muun muassa malaria-lääkitystä, mutta tämän asian osalta ne voisin ottamaan yhteyttä sinne työterveyshuoltoon ennen matkaa. Terveyskeskusten ja sairaaloiden työntekijöille suositellaan hepatiitti A- ja B-rokotuksia sekä influenssarokotusta
Muun muassa polion rokotusta eivät terveyskeskuksen ja sairaaloiden työntekijät tarvitse mitenkään tihennetysti, vaan ihan normaalit tehosteet. Osa turvapaikanhakijoista majoittuu yksityismajoituksessa ja kotioloissa tartuntatautiriski joidenkin sairauksien osalta voi olla suurempi, kun jaetaan yhteiset saniteettitilat, yhteinen keittiö ja niin edelleen. Sen vuoksi isännän tai emännän tulisi huolehtia, että hänellä olisi nämä kansallisen rokotusohjelman rokotteet, poliotehoste 5 vuoden sisällä sekä erityisesti lapsia majoittavalla suositellaan hepatiitti A-rokotetta. Lopuksi haluaisin vielä muistuttaa tästä erittäin tärkeästä asiasta. Eli mitkä ovat ne yleiset tartunnoilla noilta suojautumisen periaatteet. Tavanomaiset varotoimet tulee muistaa aina. Eli silloin kun tehdään siivoustehtäviä, hoitotoimenpiteitä, ollaan tekemisissä ulosteen tai muiden eritteiden kanssa, niin tulee aina käyttää suojakäsineitä. Suojakäsineet yhdistettynä oikeanlaiseen käsipesuun ja käsidesinfektion käyttöön ovat erittäin tärkeitä erityisesti terveydenhuollon työntekijöillä. Ja lisäksi paljon on kampanjoitu, kuten kuvastakin näkyy, myös siihen oikeaan yskimistekniikkaan. Mikäli nyt sitten pistotapaturmia ilmaantuu siivoustehtävissä tai hoitotoimenpiteissä, niin silloin toimitaan ihan samalla tavalla kuin muutoinkin pistotapaturmien yhteydessä sairaanhoitopiirin alueella. Eli nämä ovat sairaanhoitopiirikohtaisesti hyvin tarkkaan ohjeistettu. Ja palataan vielä lopuksi tähän lähteeseeni, eli THL:n rokottaminen verkkosivuun, josta löytyy tosiaan hyvin yksityiskohtaisesti tätä tietoa lisää. Minun voi palata myös sähköpostitse, jos tulee vielä kysyttävää.